Yksityinen sosiaalipalveluala on kriisissä ja lakkovaroitus on annettu. Palkkaus ja työolojen parantaminen ovat neuvotteluiden keskiössä. Suomen lähi- ja perushoitajaliitto SuPerin puheenjohtaja Silja Paavola on tänään meillä vieraana. Tämä on asiakysymys. Silja Paavola, yksityisellä sosiaalipalvelualalla on tällä hetkellä murros käynnissä ja lakkovaroitus on annettu 23.5. alkaen. Mikä tällä hetkellä on neuvottelutilanne ja missä kohtaa neuvotteluissa mennään? No, neuvottelutilanne on sille, että yritetään edetä niissä, mutta kysymyshän on siitä, että kun vuonna 2018 silloinen valtakunnan sovittelija Minna Helteen avustamana on tehty kirjaus, että nimenomaan SOS-TESissä, joka on yksityinen sosiaalipalvelualan TESi, niin sen päämäärä on palkoissa saavuttaa julkisen palkkojen tila ja taso. Ja se pitää nyt, se on nämä kaksi viimeistä kierrosta, me ollaan saatu sitä parannettua, ja nyt yhtäkkiä se ei onnistukaan, jolloin on kysymys siitä, että tunnistetaanko se, että me ollaan sovittu näin, kaikki niin kuin osapuolet, vai mennäänkö me mukaan jonkun muun mukaan? Ja sehän tarkoittaa silloin, että yksityiselle sosiaalipalvelupuolelle ei välttämättä tule ihmisiä töihin. Niin, ongelmakohdat on siis palkkauksessa ja myös työolojen parantamisessa. Niin minkälaiset tämänhetkiset työolot yksityisellä sosiaalipalvelualalla on? No, ennen kaikkea siis se, että pitäisi kunnioittaa sitä, mikä viime vuonna oli vielä, tai vielä tänäkin vuonna oli ministeri Kiurun tekemä työryhmä, jossa määriteltiin sitä, että miten sote-alan pito- ja vetovoimaa saadaan, koska sehän on kaikkialla. Ja siinä käytiin läpi sitä, että lähihoitajien työt olisivat nimenomaan hoitotyötä. Ja siinä päädyttiin niin, että tutkinnon omaavien työnteko on omaa ammattiaan vastaava, jolloin lähihoitajilta ympärivuorokautisista hoidoista sun muista lähtisi pois se siivous, pyykinpesu ja ruoanlaitto, joka oli sen lain tarkoituskin, mutta edelleenkin se on, koska työssä erityisesti on ollut niin, että siellä yksityisellä puolella pääsääntöisesti vielä ollut niin, että lähihoitajan työnkuvasta ei ole sitä välitöntä potilastyötä ja välillistä työtä erotettu, joka olisi pitänyt jo tehdä, jolloin nyt siitäkin tässä työoloissa käydään taistelua. No, varhaiskasvatus on mukana näissä neuvottelukohdissa, niin minkälainen tilanne sitten toisaalta varhaiskasvatuksen puolella on? No, varhaiskasvatuksessa on niin kuin joka puolella on työntekijäpula, jolloin tällä hetkellä siis vielä, vaikka me puhutaan koko ajan siitä, että syntyvyys laskee, niin tällä hetkellä meillä on vielä niitä taaperoikäisiä, jotka tarvitsevat päivähoitoa niin ihan tarpeeksi, jolloin siellä ei voi vielä ajatella, etteikö siihen panostettaisi. No, kuinka suuri tällä hetkellä on se työvoimapula ja vaikuttaako se jo palvelun tarjoamiseen? Se vaikuttaa jonkun verran palvelun tarjoamiseen ja työvoimapula on oikeastaan katastrofaalinen ja se on varmastikin jokaiselle tullut julki. SuPer on siitä puhunut noin 15 vuotta, koska se tiedettiin, kun ikärakenteet on mitkä on, eli meidän syntyvyys on laskenut koko ajan siitä toisen maailmansodan jälkeisistä ajoista, niin pikkuhiljaa, mutta näin pientä syntyvyyttä kuin tänä vuonna tai viime vuonna oli, ei ole ikinä nähty muuta kuin 1700-luvulla. No, tämä koskee noin 70 000 työntekijää. Mm. Kuinka suuri osa heistä on sosiaalipalvelualalla ja kuinka sitten suuri osa täällä varhaiskasvatuksen puolella? No, ehdottomasti valtaosa on sosiaalipalvelualan puolella ja se on varmasti se suurin vaikuttavin tekijä koko työtaistelussa. Mutta siis, koska täytyy ymmärtää, että meidän pitää saada myös kaikki ihmiset ymmärtämään, että me taistellaan myös siitä, että tulevaisuudessa ihmiset voivat olla töissä. Ja ne, joita tarvitaan hoitamiseen, niin sinne täytyy olla hoitajia, joilla on ammattitaito. Eli tämä on ihan huoltovarmuudestakin kysymys. Palkkaratkaisussa ei olla vielä löydetty yhteisymmärrystä. Niin minkälaisia tavoitteita tämänhetkisissä neuvotteluissa on? No, tavoitteena on ehdottomasti se, mitä vuonna 2018 on silloisen valtakunnan sovittelija Minna Helteen kanssa sovittu, että yksityinen sosiaalipalveluala koko ajan tulee kohti julkisen puolen palkkoja. Julkisen puolen palkkaratkaisu oli todella hyvä.
Ja nyt se vielä se ero, jos ei tällä nyt tehdä jotain, niin se vielä kasvaa. Ja kun se kasvaa, niin kysehän on silloin, että sen tämän alan vetovoima vielä vähenee, jolloin meillä ei ole hoitajia. Julkisuuteen on kerrottu, että palkkakäppiä on tällä hetkellä 150-400 euroa. Onko tämä paikkakunta kohtaisesti ja kuinka paljon se sijoittuu tuonne enemmän suurien kaupunkien ulkopuolelle? Se on varmaankin paikkakuntakohtaisesti, mutta kysymyshän on siitä, että hyvinvointialueilla voi olla erilaisia. Hyvinvointialue 1, 2, 3, niissä voi olla erilaiset palkat, koska siellä on silloin kuitenkin julkisella puolella oma työnantaja siinä hyvinvointialueella 1, 2 tai 3, ne on kaikki kolme eri työnantajaa. Ja silloin pitää ajatella taas, että yksityisellä puolella se on yksi firma ja sen pitää kohdistaa ne palkat oikeudenmukaisesti joka puolelle. Totta kai pienillä paikkakunnilla on pääsääntöisesti pienempiä toimijoita, pieniä yrityksiä, jotka palveluita tarjoaa. Minkälaiset paineet näitä pieniä yrityksiä kohtaan nyt neuvotteluasetelmassa asetetaan? No mä oletan, että pienilläkin yrityksillä, koska julkinen puoli ostaa ne, siis että pitää muistaa se, että vaikka yksityinen puoli tuottaa sitä, niin se hyvinvointialue on aina vastuullinen. Eli jos ei siellä ole yhtään yksityistä tuottajaa, niin julkinen joutuu sen kaiken tekemään. Se on meidän perustuslaissa, se on meidän vanhustenhoitolaissa, se on kaikkialla ja se on myös vammaispalvelulaissa. Eli sitä hyvinvointialueen oikeaa vastuuta ei voida siirtää mihinkään. Vaan siis silloin, jos ei ole yksityisiä tuottajia, niin silloin hyvinvointialue joutuu ottaa siitä kaikesta itse kopin. Pitäisikö neuvotteluasetelmaan tuoda mukaan sitten myös hyvinvointialueet ja kunnat osalliseksi tätä palkkakeskustelua? Niin siis kunnat eivät ole tässä mukana muuta kuin silloin, oikeastaan he eivät ole missään, kun tämä yksityinen sosiaalipalveluala on sekä varhaiskasvatusta että sosiaalipuolta. Niin silloin kunnat ei ole siinä sillä lailla vastuullisia, vaikka he joutuvatkin maksamaan siitä sille tuottajalle. Mutta ne on niin kuin siinä ne on tietysti vastuullisia, että kunta joutuu miettimään paljon silloin varaa maksaa siitä. Mutta myös se tiedetään, että me tarvitaan sekä yksityistä että julkista tuottajaa, niin mä en näe siinä mitään muuta vaihtoehtoa kuin, että sitä vuonna 2018 tehtyä sopimusta pitää edelleen noudattaa. Ei me pyydetä mitään sellaista, joka ei olisi koskaan ennen sovittu. Vaan tämä ei ole mikään semmoinen, että tämä tuli kuin pallo taivaalta, että tällaista pitäisi tehdä, vaan tämä on jo aikaisemmin sovittu. Uhkakuvana on totta kai yritysten palvelun tarjoaminen tai palvelun tarjoajien lopettaminen. Miten nähdäänkö tämä myös työntekijäliittojen puolelta vaaratekijänä? Sanotaan, että kun tämän palvelun maksajana, lopullisella maksajana nimenomaan sosiaalipuolella on hyvin paljon se hyvinvointialue. Niin silloinhan on kysymys siitä, että miten paljon hyvinvointialue maksaa siitä, että se yksityinen voi tuottaa sitä. Ymmärretään ihan hyvinkin, että ihan samoja summia kuin laitetaan julkisella puolella, niin välttämättä yksityinen ei voi saada, koska jos se on monikansallinen yritys, niin se vie myös Suomen rajojen ulkopuolelle rahoitusta. Mutta siis oikeasti kyllä kysymys on siitä, että millaisella arvomaailmalla meidän niin kuin valtiovalta tulee vastaan sitä, että meillä on osaavia hoitajia ihmiselämää kunnioittain hoitamassa vanhuksia, vammaisia, mielenterveys- ja päihdepotilaita sekä sitten siellä kunnassa niitä pieniä lapsia varhaiskasvatuksessa. Et kyllä tässä on hirvittävästi kysymys ihan arvomaailmasta. No Super on ilmoittanut, että nyt on tärkeää pitää yhtenäinen rintama. No onko liiton sisällä tai liittojen välillä nähtävissä sitten eroavaisuuksia ja kenties erimielisyyksiä tilanteesta?
Ei liittojen sisälläkään ole, vaan yhteinen rintama tarkoittaa sitä, että jokainen ymmärtää, että kun työnantaja haluaa aina tarjota entistä enemmän rahaa vuoronvaihtoon, lomansiirtoon ynnä muuta, niin se on työnantajan tavoite rikkoa vähän tätä työtaistelua. Ja sen takia yhteinen rintama. Ei suinkaan sille, että meillä olisi liittojen välillä. Ei. Kaikki tietää, mistä me taistellaan. Ainahan kaikki haluaisi, että kaikki menisi ihan hienosti vaan neuvotellen. Itse asiassa niin mekin haluttaisiin, että menisi neuvotellen, ja meillähän on vielä neuvotteluaikaa. Eli 22.3. päivä, niin Temmihän voi siirtää, ei tiedetä tekeekö se sitä. Meillä on muutenkin, olemme vasta tässä päivässä, niin meillä on vaikka kuinka monta neuvottelupäivää jäljellä, kun niitä vaan käytetään. Ja kysymys on siis todellakin siitä, että miten ajatellaan tulevaisuudessa hoidettavan ihmisiä? Millä porukalla, millaisella ammattitaidolla? Koska ammattitaito vanhusten, vammaisten ja muiden sosiaalipuolten ihmisten kanssa niin on sellainen, joka oikeasti myös säästää terveyspuolelta, kun se hoidetaan ammattimaisesti. No, ylityy- ja vuoronvaihtokielto on tällä hetkellä voimassa. Ja työnantajat on nyt kertonut, että se aiheuttaa välittömiä hankaluuksia niin hoivakotien osalta kuin sitten varhaiskasvatuksen puolella. Niin mitä se kertoo tämänhetkisestä tilanteesta ihan tuolla kentällä? Niin se, että siellä ei ole tarpeeksi hoitohenkilökuntaa. Ihmisethän tekee sen työvuorosuunnittelun mukaan tehtävän työn. Ja tämä perustuu nyt koko ajan siihen, että työntekijät joustavat. Ja siitä aasinsiltana sitten, että silloinhan se näyttää vuosituloissa, että palkka on tosi hyvä. Ikään kuin, mitä siitä moititaan, että me sanomme vääriä lukuja palkasta. Mutta ylitöillä voidaan tienata enemmän, jos työnantaja ne maksaa. Ja tällä hetkellä siis tämä vaan näyttäytyy, että siellä ei ole palkattu tarpeeksi työntekijöitä. Ja oma on pyörinyt ylitöillä ja vuoronvaihdoilla. No, mitä vaihtoehtoja näitä lisää työntekijöitä on löytää, jos alalle ei ole tällä hetkellä tunkua? Mä aina sanonut, että jos lähihoitajan palkka on 3500, niin poliisivoimat on tekemässä, että tässä on hyvät herrat ja rouvat jono, tästä tulette töihin. Rahalla on kova voima. No, neuvottelut jatkuu nyt perjantaina. Joo. Niin minkälaisin valtein näihin jatkossa näihin neuvotteluihin lähdetään? Mä ihan luulen, että kaikki ymmärtää tämän kriittisen tilanteen ja siitä, että mitä siis oikeasti meillä on hyvä sanonta, että hevosella rahalla saa ja hevosella pääsee. Kiitoksia haastattelusta. Kiitos.